Tuo ihminen on tyhjä. Onko näin? Tuo ihminen on tyhjä. Pyörii aika tasaisesti. Joo, niin näkee. Tänne on aina niin kiva kerta. Pitää hyvää huolta. Tässä on myöhäistä kuule nyt surkuteen. Mene! Vitsi! Joo! Pistää aika lujalle, ehkä se on. Morjes! Terve! Tää on niinku uudenlainen aromipesä. Tarttuu vähän raparperiakin tossa matkalla käteen. Australian raparperia. Se muuten pysähtyy. Kirskuu hyvin hampaassa ainakin. Welcome to Miami Beach! Ai, Kristuksen, älkää vittu naura siellä!